Lasikuitutapetti. Itse asiassa lasikuitutapettiahan meillä on ollut melkein niin kuin aina, mitä mä muistan. Mutta Ari, kerrokko mulle lasikuitutapetista ja sen käyttökohteesta muutama sana, että mihin sä laittasit lasikuitutapettia ja mihin et? Kattoon en laittaisi. Kattoon et laittaisi. Enkä lattiaa. Just. Mut seinät oikeastaan, niin makuuhuoneet, eteiset keittiöt, pesuhuoneet, korihoitohuoneet, oikeastaan rajattomat mahdollisuudet. Kyllä. Ja lasikuitutapettihan on tietysti, kun nimikin kertoo, niin sehän on ymmärtääkseni kosteuden veden kestävää, niin sanotusti pesun kestävää. Joo, se, että siinä on pientä pinotusainetta, mikä voi vähän pehmetä siitä, mutta siinä tulee aina maalipintaan, että se ei jää koskaan se lasikuitutapetti siihen päälle. Eli sillä viimeisellä maalilla valitaan sitten sen käyttökohteen kestävyys. Aivan. Okei. No, katsotaan vielä vähän tätä mallistoa. Eli niitähän on tietysti vähän joka lähtöä. Ruutuun on ehkä vaikea saada nyt tätä kuviointia, kun tää on mutta sanon nyt noin heittämällä, ei tarvitse tarkkaa määrää, mutta kuinka monta erilaista mallia löytyy? 10 eri kuvioa. Just. Ja sitten on vielä pinnanvahvistuskangas, mikä on semmoinen hyvin sille, että siitäkin voi tehdä itselleen lasikuitutapetin, jos haluaa semmoisen elämättömän pinnan siihen, tai jos siihen haluaa tehdä sitten näistä enempi kuviollisista jotain kuviota. Että senhän voi boardilla muuttaa sitten vaikka puolesta välistä seinää erinäköiseksi tai tehdä jotain ikkunauusia eri mallilla. Joo, totta kai. Eli nyt kuitenkin kun on lasikuitusta kysymys, niin hetihän tulee mieleen, että sehän niin kuin vahvistaa. Kyllä. Pintaa vahvistaen, mutta että voidaanko sillä jopa miettiä asiaa niin, että se myöskin vahvistaa saumoja, levysaumoja, mitä siellä seinässä esimerkiksi on? Totta kai se vahvistaa sitä levysaumaa. Ensinnäkin se tulee paljon isommalle pinta-alalle siitä. Jos se liimalla laitetaan kiinni, niin se antaa sinne varmasti lujutta ainakin yhtä paljon, mitä se paperirimsu. Niin. Mutta omassa en ainakaan jättäisi vielä sitä rimsuakaan pois sieltä seinästä. Niin, että se esimerkiksi kipsilevyseinä siitä huolimatta kannattaa nauhoittaa. Jos sen joskus ottaa sen tapetin pois sieltä ja pistää maalipinnalle sen, niin silloin se on kuitenkin sitten rimsutettava, niin se on helpompi tehdä siinä rakennusvaiheessa. Kyllä. Okay. Ennen kuin mennään tuohon Ellin luo, niin kuin sä sanoit, että käyttökohtana on kaikki muut paitsi lattia ja katto, niin onko lasikuitun tapetin niin kuin selkeä semmoinen käyttökohde, niin onko se olohuoneet vai onko se joku kodinhoitohuone vai onko se makuuhuone, mikä se on, tai keittiö, mikä se on semmoinen niin kuin selkein käyttökohde? Niin ykköshyvä. Ykköshyvä, sanotaan näin. Se on eteisen käytävää, kun sinne tulee semmoisia metrikerholaisia rapasilla lapasilla ja ne pyyhkii ne seinät sitten kuraan, niin siihen kun pistetään semmoinen maali, mikä on polikiiltävä, niin sen pystyy pyyhkiin hyvin puhtaaksi sama keittiössä. Ja joku kodinhoitohuone, missä on pikkasen kosteutta, sinne pistetään semmoinen kovapintainen maali kanssa, missä on vähän kiiltoa. No on helppo pitää pinnat puhtaana siellä. Juuri näin. Makuuhuoneessa sitten siellä saadaan rauhallista kuvioa ja sitten se taittaa vähän valoa. Vielä kun laitetaan tuommoinen satiinimaali siihen, että se antaa matan pinnan sinne, se on todella rauhallinen. Erittäin huomioitettava seikka, kun sä sanoit tuon kuvioinnin, koska tämä kuviointihan on tässä, nyt varmaan toivottavasti sinne ruutuun näkyy, niin tämähän antaa monta eri vaihtoehtoja vivahdetta, mihin tahansa. Kyllä. Että monasti lasikuitutapetti on mielletty ainakin aikoinaan semmoiseksi, että se on jonkun viraston käytävällä se vanha kalaruotokuvio. Mutta näähän nyt tietysti helpottaa ja edesauttaa valintaa melkein mihin vaan. Niin, tai vaikeuttaa. Niin. No, miettii nyt esimerkiksi tämmöinen kohokuviointi. Kyllähän paperitapetessakin kohokuviointi on, mutta ei se ole tämmöinen. Ei läheskään niin selkeä. Ja sitten varsinkin kun se maalataan se pinta, niin silloin se näkyy siitä. Niin. Ja sitten maalin kiiltoasteesta riippuu, että kuinka selkeästi näkyy ulos siitä se kuvio vielä. Aivan. Tosiaan niin varmasti on hyvä pyyhkiä ja niin poispäin. Kyllä. Mut hei, nyt kun tuo Elli huseraa tuolla seinällä, niin mennään katsomaan. Elli on tehnyt pohjatöitä tähän touhuun niin alustavasti ja sitten vielä katsotaan kuinka toi menee fyysisesti kiinni tuo tapetti tuonne seinään. Inari, vahvistekangas, onko se sillä nimellä? Joo, pinnanvahvikekangas. Pinnanvahvikekangas. Eli Elli, sä oot pistänyt siihen lämpäreen pinnanvahvikekangasta, joka selvästi erottuu tossa. Tää on tämmöstä hyvin tiheetä lasikuitukangasta. Joo, se on vähän niinku sellaista, mikä se on, hyönteisverkko. Se tasoitetaan sinne, että mä nyt laitoin sitä tänne, kun tässä oli vähän kosteutta täällä seinässä, mikä oli jo kuivunut, mutta se oli tehnyt vähän vahinkoa tolle
Kyprok-levylle. Joo. Niin mä otin sieltä sen, mikä oli Kuprulla se Kyprok-levy ja tasotteet siinä oli vähän rullalla. Eli kaikki alas, revin sen paperin sieltä ja pistin ton kankaan sitten siihen ja tasotteet päälle. Eli se on nimenomaan, kun se on ollut sellaista niin oikein röpökkäistä tuo pohja, niin se on tullut siihen tulokseen, että toi on ehdottomasti toi pinnanvahvikekangas niin nyt se konsti, millä varmistetaan, että se pysyy siellä tavalla. Joo. Okay. Että kyllä siis se takavalotakuu on ihan hyvä ja sopii joillekin, mutta niin. ei mulle. Aivan. Joo, mä katsoinkin, että mähän ajoin auton tuohon sun viereen, Joo. mutta okei. Ei siinä ole se siitä. Okei, eli Ari, pinnanvahvikekangas. Elli on käyttänyt tässä, niin onko nyt näin, että jos ajatellaan, että tai sano sä, että milloin sä laittaisit pinnanvahvikekankaan minkälaiselle seinälle? Tuo Ellin esimerkki oli ihan hyvä. Mitä muita vaihtoehtoja? No varmaan enemmän neliömääräisesti menee tämmöisiin harkkoseiniin. Jaha. Eli harkkoseinä, kun se on ladottu ja liimattu siihen, niin siihen sitten pistetään pinnanvahvikekangas, niin nämä harkkojen välit ei rupea ratkeilemaan sieltä sitä valmiissa pinnassa. Ahaa, eli harkkoseinä, siis tarkoitat jotain, se voi olla ihan... Leikaharkkoa tai tuommoista, mitä noita nyt on. Aivan. Se pannaanko se tasotteella kiinni? Sen voi laittaa tasoitteella sinne kiinni. Joo, toinen vaihtoehto on liima. Joo, mutta tasoite mun mielestä on paljon parempi tasoitteella laittaa, niin se tulee nopeammin eikä siinä tule yhtä odottelua sen kuivumisen kanssa. Just. Eli toi oli oikein hyvä vinkki, että saadaan tavallaan, koska nyt jos ajatellaan, että me muurataan uusi seinä, niin vuoden varma asia on se, että jotain liikettä tapahtuu saumoissa. Kyllä. Siitä ei ole pientäkään epäilystä, niin toi nyt sitten tavallaan hoitaa sen puolelle, että pysyy se pinta tasaisen. Kyllä. Jos ei se ihan nurkka putoa, niin kyllä se pysyy siellä. Niin. No joo, hyvä. Näin. Eli pohjatöinä on nyt tässä tää, että pohjavaihekangas, sitten normaalit pohjatyöt Elli on tehnyt tähän ihan Elli, onks tää tässä on maalipintaseinä? Joo, tässä on vanha maalipinta, että siihen semmonen hionta ja pesu ja sitten tässä oli muutama kohta, missä oli sitten patterin taustaa ja jotain tommosia liikuntasaumoja, niin, jotka oli liikkunut, halkeillut, vaikka niissä on siis paperinauha alla. Niin niihin mä oon sitten laittanut tän lasikuitunauhan. Lasikuitunauhan, joo. Ja siihen tulee päälle sitten kitti ja toi tapetti. Lasikuitutapetti. Aivan. Ja toi on aika armollinen toi lasikuitutapetti, että se, jos mennään kattoon, että miltä se näyttää tuossa seinällä. Niin... Katsotaan. Eli sä oot pistänyt kiinni tuolla lasikuitutapetti liimalla sen. Joo. Eli se on ihan sitä varten tämmönen tuote. Joo. Se laitetaan siihen seinään sitten siinä vaiheessa, kun ruvetaan levittämään. Laitetaan siis 2-3 vuodan alalle. Jos on kaveri, niin tietysti pystyy vähän pitemmälle laittaa. Ja vuorat kannattaa leikata niin kuin valmiiksi siihen huonekorkeuteen. Ja ei mitään muuta kuin liima seinään rissataan ja tapetti siihen päälle. Että se on erittäin helppo. Vuoden leikkaaminen tapahtuu ihan normaali tapettipöydällä tai millä pöydällä tahansa. Joo, että tää on ihan hyvä tää tapettipöytä. Heittää siihen vaikka Kyprok-levyn päälle, kun toihan on metrilevyinen toi tapettirulla. Just. Niin sen saa hyvin siinä sitten leikattua. Okei. No niin, sä haluaisit näyttää meille, kun se tapahtuu. Joo. No niin. Siis joo, eikö mä halusin näyttää teille tänne, että miltä tää näyttää. Tavallaan, että tässäkin kun vaikka on vanha maalipinta ja erilaista niin kuin rosoa ja röpöä, niin se on silleen. Ei siinä on niinku, ei mitään. Niin, jos se on niinku uusi seinä. Niin jos siellä on pientä jotain röpökkää tuolla takana, niin tää hoitaa kyllä niinku tehtävänsä täydellisesti, eli se pinta tulee olemaan tää. Joo. Sieltä ei oikeesti niinku nää. Ja tämän päällehän sä toki maalaat vielä. Joo, se pohja maalataan ensin ja sitten jos haluaa johonkin sävyyn, niin kannattaa pohjamaalata se niin kuin sen pintamaalin sävyyn ja sitten pintamaali, eli 2 kertaa se maalataan, niin siitä tulee oikein hieno. Okei. Ja jatketaan tästä. Arilla oli tohon yksi kiva vinkki tohon kiinnittämiseen. Eli sä teet kikkareita. Joo, viikonloppukikkare. Mitä tavaraa toi on? Siis tää on tetramassaa. Se on semmoista niinku, tavallaan niinku akryylityyppistä, eikö niin? Kyllä. Ja se tulee sitten tänne tällaisiin erilaisiin saumoihin ennen maalausta. Että se annetaan kuivaa ja sitten maalataan sen päälle. Just. Tavallaan ettei jää niinku mitään rakoja mihinkään. Esimerkiksi täällä on ikkunalistat on paikalla, eli tapetti leikataan sitten sitä listaa vasten. Mikä on siis itse asiassa tosi helppoa. Niiden reunojen leikkaaminen. Mutta katsotaan sitä kohta. Okei, hyvä. Jatkakaa vaan. Joo, niin Ari. Eli tosiaan niin liima, kiinnitys lasikuitutapetilla on yksi konsti. Kyllä. Sitten sä sanoitko sä jotenkin, että urakkamiehen kiinnitysmateriaali se toinen. Eli meillä ei ole tässä purkkia, taisi vielä, että on toiselle työmaalle. Niin, eli
Urakkamiehen vaihtoehto. Urakkamiehen vaihtoehto, mikä se on? No se on kiinnitemaali ja se tulee tässä, kun Elli nyt laittaa tuon tapetin liimalla kiinni, niin se pitää pohjamaalata ja sen jälkeen pintamaalata. Silloin kun laitetaan liimalla. Niin, silloin kun laitetaan liimalla. Joo. Sitten kun laitetaan kiinnitemaalilla, niin se ensin vedetään 2-3 vuoden alueelle se kiinnitemaali, pistetään tapetti paikalleen ja sitten heti saman tien siihen lisää kiinnitemaalia sen päälle, eli märkää märälle systeemillä. Ja se on valmis pohjamaalattu ja tapetti kiinni. Eli alle ja päälle. Kyllä. Just. Ja sitten nythän tässä voisi kuvitella, että jos tämä seinä olisi vaikka ruskea tai punainen tai mikä tahansa väri, sehän on myös pohjamaali. Kyllä. Silloin samalla. Kyllä. Aika kätevää. Kyllä, siinä tulee säästöä sen liiman osalta ja sitten 1 työpäivä. Niin, 1 työpäivä nimenomaan. Kyllä. Ja aina kun rakennetaan, niin aina menee, että 1 työpäivä tekee mitä hyvänsä. Niin. Näin se muuten on. No aina jos jotain joutuu Tekee odottaa, niin se on vaan. vähintään se päivä. Se on vähintään se päivä. Mut hei, mennään kattoo Elli. Eli nyt sä leikkaatte tätä tapettia. Joo. Okei. Ja sä kerrot, että tää on todella niin yksinkertaista ja helppoa tää leikkaaminen. Joo. Verrattuna esimerkiksi paperitapettiin. Joo, siis tämähän on paperitapettia hirveän vaikea, eikö sitä oikeastaan voikaan niin vettyneenä leikata. Tää on nyt ollut tässä jo tovin ja ihan hyvin pystyy leikkaamaan. Kun te huomaa, kun se on sen verran jäykkä, niin Joo. ei muuta kuin teräslinjaari vaan siihen sitä vasten ja terävällä... Joo, sä oot jättänyt niinku listankin tohon ja se onnistuu tosi hyvin, ei tarvitse turhaa purkaa listaa. Joo, ei välttämättä tarvitse. No niin. Että käy kyllä melkein niinku kuvaajaltakin. Menäkö? Joo. No sit pitää olla tosi helppoa. Kuvaaja aina mollataan, silloin se varmaan itkee jo suoraan sanoen. Eli näin. Ja tämmönen tilanne nyt tosiaan, kun sä oot leikkaillut nämä reunat ja sitten sä pistät tätä tapetit kaikki seinään tähän, niin sit sä maalaat, eli onko tää sen jälkeen täysin maalattavissa? Eli tarviiks vielä pohjamaalata? Joo, siis nyt tämän jälkeen kun se kuivaa sen vuorokauden, se on ihan kuiva. Mä laitan nyt tänään vielä akryylit ja huomenna pohjamaalaan ja pintamaalaan sitten. Arkkitehti antaa sitten sävyt. Joo, sävyt tulee sitten tosta ylemmiltä tahoilta. Okei, mutta me jatketaan tästä. Moi. Niin, eli Ari, on olemassa myös tuote, että saa kerralla ton lasikuitutapetin päälle pinnan. Kyllä. Sillä että kun se on pohjamaalattu tai laitettu kiinnitemaalilla kiinni, niin meillä on 12 plussa, mikä on kerralla peittävä pintamaali. Eli vaikka siellä on valkoinen sävy alla, päälle tulee joku poltettu oranssi, niin kuin tässä tulee ainakin yhdelle seinälle. Pääarkkitehti sanoo. Näin juuri. Joo. Niin se tulee kerralla valmis pinta. Okei, käykö se ihan muunakin maalina kuin vaan pelkästään lasikuitu? Kyllä. Se on oikein semmoinen hyvä saneerausmaalaus, että jos on valkoisia tai vaaleita seiniä tai tummanverisiä seiniä, siinä vaihdetaan sävyä paljon. Niin se on kertapeittoinen, kun se vaan telataan hyvin siihen. Okei, mikä sen tekee kertapeittossa? Siinä on joku tekninen... Siinä on niin paljon täyteainetta ja väriä. Pigmenttejä. Pigmenttejä nimenomaan. Loistavaa.